Tervetuloa tähän e-kassan ALV-muutosohjevideoon. Tässä ohjeessa käydään hieman läpi tuota tulevaa ALV-muutosta ja ohjeethan löytyy sivulta ekassa.fi. Ensin sinulla kannattaa tarkistaa ohjeen alussa olevan muistilistan mukaan muutama seikka. Eli käytätkö kassaa, laskutusta vai molempia? Jos käytät kassaa, onko kassassa avoimia tapahtumia pidossa tai kesken ja mitä niille tehdään? Jos käytät laskutusta, onko avoimia laskutustapahtumia? Jos on, mitä niille tehdään? Tiedät, miten normaalilasku ja ennakkomaksu vaikuttaa ALV-soveltamiseen teidän yrityksellä. Mitä hinnoille tehdään? Säilytetäänkö myyntihinta vai lisätäänkö ALV-muutos myyntihintaan? A. Tuoterekisterissä. B. Avoimilla kassa- tai laskutustapahtumilla. Onko toimialallasi tai yritykselläsi jotain poikkeavaa ALV-muutoksen soveltamisessa? Varsinainen ALV-muutos eli prosentin ja hintojen päivitys on helppo. Käydään tässä ensin läpi ohjeessa mainitut kohdat. Ensin kassa, pito- ja keskenvälilehdet. Tässä esimerkissä siellä on pari tapahtumaa, joille hinnat on sovittu, joten muutetaan niille vain ALV-prosentti. Laskutuksessa tässä esimerkissä on yksi tilaus, joka näkyy laskulistalla olevan toimitettu elokuussa, joten jätän sen prosentin ennalleen. Jos olet käyttänyt laskutuksen toimitustiloja oikein, laskulistalla näkyy toimituksen tila ja sillä voi myös suodattaa. Laskutuksen puolella ALV-muutoksen soveltaminen riippuu, ovatko laskut normaalilaskuja vai ennakkomaksuja ja milloin tuotteet on toimitettu tai toimitetaan. Sitten varsinaiseen ALV-muutokseen. Siirrytään asetukset ja verot sivulle ja tarkistetaan, onko siellä valmiina 25,5 arvonlisäverokantaa. Tässä esimerkissä ei ole, joten lisätään se. Asetetaan se samalla oletusalviksi uusille tuotteille jatkossa. Ja tallennetaan muutokset. Ja nyt arvonlisävero 25,5 on lisätty. Sitten ALV-muutos ALV-työkalulla. Siirrytään asetukset ja ALV-työkalu sivulle. Valitaan siirrettäväksi ALV-prosentiksi 24% ja uudeksi ALV-prosentiksi 25,5. Ja kuten tässä esimerkissä aikaisemmin käytiin läpi, tässä esimerkissä muutetaan tuoterekisteriin ALV-prosentti ja sekä hinta ja pyöristetään uusi hinta 2 desimaalin tarkkuuteen. Avoimille kassatapahtumille tässä esimerkissä päivitetään vain ALV-prosentti ja koska laskutuksen puolella avoimet tilaukset oli jo toimitettu, niille ei tarvitse tässä esimerkissä tehdä mitään. Jos kuitenkin avoimia tilauksia ei ole vielä toimitettu tai suurinta osaa niistä, päivitä vähintään prosentti niille. Laskutuksen puolella ALV kannattaa tarkistaa vielä laskukohtaisesti. Ja sitten mennään eteenpäin, eli klikataan suorita siirto. Ja seuraavalla sivulla nähdään, miten muutokset on vaikuttamassa. Eli siellä muuttuu ALV-prosentti ja hinta muuttuu tuoterekisteriin ja kassatapahtumille muutetaan sitten vain prosentti. Ja klikataan suorita siirto ja seuraavalla ikkunalla siirto on tehty ja klikataan jatka. Ja nyt ALV-muutos on suoritettu. Seuraavaksi voit vielä tarkistaa tuotteet ja avoimet kassa- ja laskutustapahtumat, että kaikki on oikein. Tarkista myös tavallista tarkemmin tulevat kassan päivä- ja kuukausiraportit. Tykkää videosta, jos tästä oli apua ja tilaa kanava, niin saat ohjevideoita myös jatkossa. Kiitos kun katsoit.